Moi! Mitä, onko juhlat tulossa? No, Laurilla vähän suunnittelen sellaista ylläriä. Jotain sovintopuuhia vai? Ei, ihan muuten vaan. Oh, jollakin menee hyvin. Illalla menee vielä vähän paremmin. Eikö se ole ihana? Mä en aina ajatellut, että korsetit ja kaikki tommonen rekvisiitta, että se on semmoista kosmopolitan hömppää. Ehkä se on vähän kornia, mutta mä en vaan halua tehdä samaa virhettä, mitä mä tein mun edellisen miehen kanssa. Mitä sä sitten teit? Paremminkin, mitä mä jätin tekemättä. Hei, kun hävii, jos se antaa hävitä. Niin kai sitten. Naiset aina valittaa, että ei ole tarpeeksi romantiikkaa. No mitä ne tekee itse se eteen? Istuu sohvalla ja odottaa, että äijä tuo kotiin suklaata ja kukkia. Pitää olla itsekin aktiivinen. Mutta onks miehet niin yksioikoisia, että yksi korsetti riittää? No, mä ajattelen sen niin, että mun yritys tekee vaikutuksen. Samalla mä näytän mun miehelle, kuinka paljon mä rakastan ja haluan sitä. Tossa on kyllä järkeä. Suosittelen. Onkohan herra rehtorilla illalla yhtään vapaata hetkeä? Esseitä Vinopino. No miten ois Vino Tinto? Mitä? No heitettäis hetkeksi arkirutiinit pois. Kuulostaa hyvältä, mutta mun on saatava nää valmiiksi huomiseksi. Mä en olisi asiasta niinkään varma. Aha. Mulla on sulle yllätys. Mitä suunnitelmia sulla on illaksi? Aiotko sä autella ainoa kahvilassa? Siivouskeikka. Täytyy saada Elinan kämppä puunattua puhtaaksi. Niitä touhua piisaa. Näin on. Sodan te liivet. Ainoallakin varmaan menee koko ilta siellä kahvilassa. Mä oon ihan varma, että kohta se ottaa makupussin mukaan ja jää sinne sohvalle yöksi. On se sen sortin fanaatikko, kun jostain innostuu. Mitäs nämä mun sohvaperunat? Mitäs jos lähtisitte leffaan? Mitä? Kun mä ajattelin, että vaihtelu virkistäisi. Hyvin ajateltu. Tosi hyvin. Tuittu. No okei, mä haen rahaa. Mut katot sitten ne ikärajat. Joo. Toi on aika hyvä. No mä laittaisin sinne koneeseen. Eiks teidän pitäisi jo lähteä? Ei kun me käytiin vuokraamassa leffoja. Säästö enemmän rahaa karkkeihin. Tässä voi mennä aika myöhään. Älä nyt suutu, tää oli sun niejas. Kotimme on näköjään muuttunut elokuvateatteriksi. Ylläri. No mitä sä nyt oot keksinyt? Pappa lupas katsoa lasten perään, jos me siivotaan Elinan kämppä. Pappa piti siis taas pitemmän korren. No älä nyt. Koska me ollaan viimeksi oikein kunnolla luututtu ja imuroitu oikein pitkän kaavan mukaan. No aivan liian harvoin ilmeisesti. Mutta mun täytyy oikeasti korjata nämä esseet. No teet ne essees ja tuut sitten perässä. Mä menen edeltäjän valmistautumaan. Ja Asko Armaani. Suosittelen, että tuut aika pian. Tunnen kuinka auramme kohtaavat ja ajattomaan yhtyvät näin, jos unta onkin tää. Tervetuloa viettämään laatuaikaa ihan vaan kaksistaan. Mä olisin tullut aikaisemmin, jos olisin tajunnut missä mennään. Missä tässä muuten mennään? Tämä on piristysruiske arkeen. Eihän me nyt täällä voida. Tää on Suneri ja Elinan. Älä nyt ole noin keski-ikäinen. No en, mutta... Relakka sanova, mä tiedän mitä mä teen. Tai ainakin melkein. Mä käyn vaihtaas vähän jotain kevyempää, niin pidä se sillä aikaa itses lämpimänä. Sanoit, että sain mitä
Joo, Kukas sä oot? niin. Samahan voisi periaatteessa kysyä sun. Minä kysyin ensin. No, hotelli oli täynnä ja kävi hakea Sunerista avaimet tänne, että... Onko potilas jo valmiina tarkastukseen? Taitaa olla hiukan tuhma potilas kyseessä. Täytyy varmaan antaa Kunnolla lääkettä. Hyvää iltaa. Joo. Sinne meni. Niin meni joo. Mäkin voisin tästä itse asiassa jo lähteä, pahoittelen, että iso suku teillä.